huomenta ollaan täällä Riihimäellä ja se on kausi 2024 alkamaisillaan kohta. Nyt eilen käytiin nuotittamassa pätkät ja uskoisin, että siellä on ihan käypästä tietä meille, että on pientä mutta nopeeta. Ja nyt on uusi auto alla kanssa ja sillä ei ole paljon vielä keretty ajaa testiä, mutta toivotaan, että toimii ihan hyvin. Uskoisin, että illalla ollaan viisaampia, jos päästään maaliin. Ja toivotaan, että ei tule mitään pikkuvikaa ja kaikki toimii. Ihan hyvillä. Nuotti meni hyvin ja kotiläksyt on tehty, niin eikö hyvin? Ei nössöille. Oikee helppo 5. Vasen helppo puoli 130. Oikee tiukka risteys 8. Vasen tiukka ja oikee tiukka 7. Oikee täys miinus 4, vasen eri älä ja oikee eri 3. Lyhyt vasen 4, oikee loiva 3, vasen hidas ja oikee tiukka 5. Vasen loiva lyhyt ja oikee M yli puoli 4. Vasen M 4, oikee täysmiinus lyhyt 5. Vasen loiva yli pikkusumppu 6. Vasen täysmiinus 120. Oikee loiva ja vasen loiva lyhyt 3. Oikee helppo puoli 6. Vasen täysmiinus terävä 140. Oikee M 3. Nyppy ja vasen M 220. Vasen täysmiinus 5. Maali 4. Vasen helppo. No niin, on 2 ekaa pätkää ajettu nyt ja siellä tuli joku parikymmentä sekuntia hävittiin yhteensä. Vielä on vaihteiden kanssa vähän hakemista, että millä vaihteella mihinkin mukaan pitää mennä. Ja sitten oli vähän ongelmaa risteyksissä ekalla pätkällä, kun rupesi röpöttämään, mutta sitten selvittiin vähän vaihteiden vaiheella, että miten sinne pitää mennä, ettei se kierrä niin paljon. Nyt ihan vielä viiliksellä lähdetään jatkumaan päivää. Loiva 4. Vasen helppo lopussa yli 250. Oikee eri
4. Vasen helppo. 5. Oikea loiva. 4. Vasen täys miinus lopussa yli. Maali. 9. Vasen loiva. No niin, mikä fiilis? Ei mitään. Nyt ollaan paljon lähempänä kädessä. Paljon uskoa. Eikä se siitä rupea hioutua, kun jarrut vähän. Ei toimi kaasu. No niin, peltikin. Suoraan. Oikee helppo ja vasen loiva 160. Nypyltä vasen loiva pitkä 5. Nypyltä oikee täys pitkä 140. Vasen M 190. Oikee helppo 130. Oikee loiva lopussa yli jatkuu oikee M 100. Nypyltä oikee K 5. Maali 4 vasen helppo. Hajotit peilin perkele. Ei se vaan käänty. Se kääntyisi. Ei oo kuorta. Hei, Tomi Tikkinen tulee maaliin ja tulee 2,2 sekuntia kovempaa kuin Ville Vatanen. Eli ajako Tomi Tikkinen tänne pohjat? On kiinni tuossa kolmospaikassa tässä vaiheessa. Nyt oli kova veto. Oli tosi kova veto, koska veikkaan, että... Morjesta, Tomi. Kolmos sija ilmeisesti lopputuloksena ja pohjat. Hei, tälle pätkällä ainakin tähän mennessä. Ai no sittenhän se meni ihan hyvin. Tuntui, että nyt rupesi äskeisellä pätkällä renkaat loppuun ja sitten ajettiin vielä eilen menevä kiinni, niin joutui ajaa pölyissä hetken aikaa. Mutta hyvä, jos se riittää 3. sijaan tänään. Niin, tuota studiosta kerrottiin, eli siitä onnittelut. Joo, kiitos. Kiitos. Joo, Tuomas Pöntinen siellä kartalla. Katsotaan, kuinka siinä nyt sitten on käynyt. Saadaan Tomi Tikkinen tähän. Ja sitten vielä 2 autoa sinne taakse maadutettua, eli Aro Olopainen ja Kimi Rajala. Ja Tomi Tikkinen seuraavana täältä sitten tämän päivän 3. Onneksi olkoon, minkälainen kisapäivä oli. Ja minkälainen toi kokonaispäivä oli? Pitkä päivä ainakin oli tiedossa, mitä kehityskohteita löytyi autosta tai miehessä. Auto on ainakin vastaan nuo vakiojarrut pois sinne ja sitten
oli tuossa viimeisessä huollossa vähän sydämen tykityksiä, jos kaasu ei toiminut. Oli minuuttia, niin ajattelin, että niin tehtiin. Sehän pysyy vaan kaasu pohjassa vai niin? Onneksi olkoon kolmossijassa. Ja mennään toiselle puolelle. Lauri Alonen päätä sitten. Kisan nuori kuljettaja ja komeasti etiin tulee kakkospaikka. No niin, yhteenveto kisasta. Ihan hyvä kisa. Uudella autolla ja nyt tiedetään mitä parannetaan seuraavalla. Jarrut ja kaasulle painossa jotain ongelmaa. Puolusta lähtisi toimimaan. Ei muuta. Ihan hyvin. Saatiin viimeiselle pätkille ihan hyvät ajat.